Moni nuori siirtyy työelämään aivan liian vähällä harjoituksella. Haastattelut, asiakaspalvelutilanteet ja tiimityö tuovat helposti paineita, jos niitä ei ole päässyt harjoittelemaan etukäteen. Ratkaisuna ovat simulaatiot, turvallinen ja käytännönläheinen tapa harjoitella oikeita työelämän tilanteita jo koulussa. Simulaatioiden avulla voidaan opetella työnhakua ja haastatteluja askel kerrallaan. Harjoitellaan palautteen vastaanottoa ja vuorovaikutusta. Simulaatioissa saa kokeilla, tehdä virheitä ja yrittää uudestaan. Juuri palautteen avulla kasvaa rohkeus ja itsevarmuus. Teoria muuttuu käytännön taidoiksi turvallisesti ja vaikuttavasti. Simulaatioita on helppo toteuttaa. Opettaja voi valmistella lyhyen skenaarion, antaa oppilaille roolit ja ohjata harjoitusta. Näin saadaan aito työelämäntilanne luokkaan ilman suuria järjestelyjä. Lopuksi koko luokka pysähtyy yhdessä pohtimaan, mitä opittiin ja mitä voisi tehdä toisin. Reflektio tekee simulaatioista arvokkaita, virheet muuttuvat oppimiskokemuksiksi ja onnistumisista rakentuu itsevarmuutta. Rakennetaan yhdessä paremmat työelämätaidot nuorille. Simulaatiot, harjoittele nyt, onnistu huomenna.